Ois pitänyt se rilli ottaa saatana tänne. Kerennyt paistaa maakkarat. Ei enää kauan, niin mennään. No ei, tai elää nyt sanoo vielä. Elää nyt kerkkii vielä keskeytymään tuo pätkä. Eihän se ois kuin 3. kerta. Että joo, että joo, että jotto, että joo. Aha, me valuumme. Enpä huomannut. Tai huomasin mä kyllä kun tarkasti mietitään, mutta... Oi vitti, ui. Ja otetaanko käjet pois munista ja ajeet. Mitäskö? 5, 4, 3, 2, 1 ja mennään. Ja oikeeta näyttäis menevän täyttä vaan. Hyvä. Hyvä ammopakka. Joo, mä katon ihan samaa. Aika tiukan näköinen on ton mettereunan mukaan tästä jo. Hyvä ja tiukkaa vaseen. Kääntää vielä. Okei. Aika perään. Nyt pitää sedän nostaa. Ai tuokin vielä menee se. Sitten lähtee oikeeta jonkin verran. Kääntää. Ja aukeaa. Ja vasenta ton pellon mukaan. Pyöreä. Sinne vaan jo. Käännät ja vetoo. Hyvä. Ja tästäkin vielä suoraan. Sitten tuolta noita lähtee oikeeta ja sit tulee takapiikki vasen. Toi tästä. Perkele. Veto. Hyvä. Tulipa aika yllättää. Juu. Ja tästä lähtee loiva vasen. Jatkuu varmaan loivan ja sit varmaan pikkaa oikealle. Joo. Ota. Hyvä. Sitten lähtisikö ennen taloa vasemmalle? Kato. Joo, hyvä. Sinne vaan. Mene. Kääntää. Hyvä. Sori mummoka. Ja oikeeta. Ja vasen loiva. Hyvä. Ja nyt on vasen ja oikea. Tonne noin. Ai vittu, nyt hajout rengas. Ei hajonnut. Sinne vaan. Hyvä. Ja 90 oikee. Postilaatikoilta. Tuli hyvin. Ei hajonnut rengas. Ei, vähän iski kyllä. Joo. Ja tonne kumpareen taakse vasen tiukan näköinen. On tiukka. On tosi tiukka. Ja oikealle ja sitten siitä huomio silta. Ei ajeta mitään, vasenta loivuukka. Ja sit tulee tiukka oikea. Katsotaan. Tästä vasemmalle oikealle. Hyvä. Ihan Arikerin näkee. Ei. Vittu mitä. Vähän muutama semmonen. Meinas mennä taas jalat ristiin. Joo, minulla 5, 4, 3, 2. Mennään. Mitä sä otit? No, minun mukaan. Ja oikealle loivaa. Vahin kato, ettei valu. Ja vasemmalle kiertää loivaa. Sori. Ei mitään. Ja vasen oikealle. Hyvä. Ja sit lähtee vasemmalle ylös loivaa. Anna mennä. Sit lähtee oikealle. Hyvä. Ja oikeeta jatkuu. Ja sit lähtee vasemmalle ne traktoria. On tiukka. Hyvä. Ja sit tulee huomio piha-alue ulkokurvissa polttoainesäiliö. Mihin suuntaan? Vasen, moi tonne. On niin epäselvä piirros. Sit vasen. Ja oikee ja vasen. Ja 90. Oikee. Oho, nyt on paskaa tietysti. Vittu epäselvä piirros oli.
Ai, ja sit lähtee oikeeta. Katsotaan kiviä. Hyvä. Ja tiukka vasen. Aukee. Ja sit lähtee oikeeta vasen. Hyvä. Onpa paskatie. Oh. Ja sit lähtee vasemmalle ylös. Ja oikeeta ja vasen. Oiva. Ja oikeeta ylös. Sit taitaa vähän kääntää. Kääntää vielä ja vasen tiukka. Oi. Tää särkyy tän. Niin särkyy. Ja oikeeta lähtee. Onko tiukka? Mitä helvetti? Oho. Ja vasemmalle lähtee. Mojoon. Niin oli. Menee ja oikea tiukka. Hyvä. Ja vasemmalle loivaa. Oi. Ja oikeeta ja vasemmalle. Ja 4-5 oikee. Tästä jostain. Ei, mistä? No näitä taas. Hyvä. Ja oikeeta ja tiukka vasen. Hyvä. Ja oikeeta ylös. Ja okei. Ja sit tonne vasemmalle. Sinne vaan. Hyvä. Ja oikeeta lähtee. Tiukka. Hyvä. Ja vasemmalle kääntää. Ja oikein kautta 90 vasen. Oikein kautta 90 vasen. Hyvä. Menee. Hyvä. Vittu, tää kyllä loppuu kulku kesken. Joo. Sitä vaan tää, voi Jeesus. Paljonkohan kyytiin? 105,3. Ai, paha. Oikein, siitä vaan oikeeta reunaa yli. Hyvä. Ja nyt kato lähtee vasen ja lähteekö sitä oikein? Lähtee. Vaihota vähän pois. Hyvä. Hyvä. Vähän tiukempi vasen. Ei oo. Hyvä. Ja oikeeta. Ylös. Ja sitten lähteekö vasenta? Lähtee. Hyvä. Vittu, tää ei kyllä. Ja nyt lähtee vasen. On vähän tiukemman näköinen risteystä on tässä. On tiukka. Hyvä. Lehmos Janne oli siellä. Juu. Sinne vaan. Hyvä. Ja nyt tulee sitten niitä paaleja. Vasemman kautta. Hyvä. Oi vittu, mikä se oli? Siinä oli joku peska. Varmaan. No. Ja vasemmalle tästä. Hyvä. Lähtee oikealle näitä puita. Oivan näköinen. Hyvä. Ja vasemmalle siitä. Ja nyt tulee 90 vasen ennakko tässä. Ja tuosta. Hyvä. Kohta tulee toinen paali. Näitä onkin näköjään 3 yhteensä. Juu. No, nyt tulee taas Sikani jossain täällä tosta. Vasen. Mitä vittu? Tiukka. Saatana. Hyvä. Vittu mitä paskaa. Mitä nuo? Vittu, tuosta mahuu auton välistä. Ei mahukkaan. Ja nyt lähteekö täältä suoraan keskeltä yli, eiköhän. Ja sit lähtee vasenta. Kääntää vähän. Kääntää. Hyvä. Ja sit lähtee oikein. Pyöreä tiukka. Tää sumppaa. Hyvä. Ja vasemmalle ja oikealle tiukka. Hyvä. Ja lähtisikö oikealle? Lähtee. Ja vasemmalle. Hyvä. Ja huomio, hyppy. Oikealle. Hyvä. Ja nyt tulee hyppy. Ota vähän pois. Tää on vähän terävä. Hyvä. Hyvä. Ja vasemmalle lähtee. Siitä kääntää. Hyvä. Paljon tultu. 16. Huhhuh. Ei Jeesus sen. Jep. Vittu, että rovista. Lähtee vasenta ylös. Kato vähän. Aivan toi. Ja oikeeta. Joo, sinne vaan. Ai. Nyt
nostaa vasemmalle ylös, sit häilyä. Ja oikeeta pitkää. Kato kirraako vähän tonne mettän taas. Kirraa. Vittu, tossa lähtee jollain henki. Valtionmerkki oikea. Kato vaan. Täällä. Hyvä. Ei vittu. 20 tulta. Tuolta lähtee oikeeta. On vähän tiukemman näköinen. Joo, hyvä. Ja pokkaako vasemmalle? Pokkaa. Ja oikeeta ylös. Ja lisää loivaa oikeeta. Ja sit lähtee vasen ylös. Täyttä vaan. Pääsen rallin makuun tässä. Joo. Alku oli kiva. Menisikö suoraan? Mä näen. Ja sit lähtee vasenta ja ihan just tulee valtionmerkki oikein. Täältä valtionmerkki oikein sitten. Ja tulee näköjään sikaani samalla heti perään. Taas jälleen kerran. Mun sikaani. Jossain täällä. Saatana, mitä vittu. Nyt jos ei särkynyt, niin Hyvä. aika paha jarru. Vaan menee. Hyvä. Hyvin jätkä syöttää. Ja onko vähän loivempi? On. Mene vaan. Pakko syöttää, pyrkki. Joo, pyrkkyli. Ja oikeeta lähtee siitä. Nyt on vähän tiukempaa. Hyvä. Ja 4-5 vasen. Tästä. No, sinne vaan. On leviä. Oo. Oi Jeesus. Lähettiin kyllä tänään ihan mopolla moottoritielle. No vittu, kyllä nyt. Jos ei jää kalenterilla, niin sitten ei kyllä. Siitä vaan ja... Piikkaako tuolta vasemmalta oikealle? Kyllä. Loiva. Hyvä. Vielä pitkänä jatkuu vaan. Kilsamaali. Juu. Ja siitä vasemmalle loivana menee. Ja loivana. Ja menisikö vähän oikealle? Kääntää. Kääntää. Hyvä. Ja sit lähtee vasenta. Irtosoraa. Hyvä. Vasemmalle ylös. Hyvä, että lähtee vähän oikeeta. Oiva on. Ja maali on piirretty suoraksi, eli anna mennä vaan. Oi vittula. Ajettiin kalenterilla, mutta hyvin silti. Nyt yritin kyllä tulla nuo mutkat. 2. Me saadaan vissiin lähteville. Näytti 2 tuo. Niin kato, kun luokka vaihtuu. Joo. Näyttikö peristä? Näytti 2. 5, 4, 3, 2, 1. Mennään. Ja loivaa oikeeta sinne niin. Ja lähtee vasenta. Pitkä. Ja sitten tulee oikeeta. Loivan näköisesti näyttäisi menevän. Ja menisikö suoraan. Ja sit lähtee vasenta jonkinmoista. No menee vaan. Ja sit lähtee nykyn jälkeen oikein vähän tiukempi. Hyvä. Ja oikeeta. Loiva. Sinne vaan menee. Hyvä. Ja vasenta täyttä. Vähän tiukempi. No. Sinne vaan. Hyvä. Siitä täyttä. Tuolta tulee vasenta. On aika loivan näköinen. Joo, menee. Kirraa pikkus. Hyvä. Ja lähtikö oikeeta? Ei. Tuolta vasta. Hyvä. Oho. Ja sit lähtee ennen mettää oikeeta. Aika tiukka. Irtosora. Hyvä. Nyt sä rupesit ajamaan. Siitä suoraan. Hyvä. Ja nyppy täys. Mä lähden vittu lentoon se. Ja lähteekö vasemman kautta oikeet? Lähtee.
lisää oikeeta kivi. Hyvä. Ja vasenta. Täyttä vaan. Ja yli. Ja vasemmalle ylös. Ja siima vasen. Hyvä. Valko. Niin on. Ja lähtisikö loiva oikein? Juu. Tää menee vielä tämä nyppy suoraan. Menisikö suoraan? Menisikö suoraan? Menisikö Ei voi mennä kuin suoraan. Jep. Hyvä. ...153, 156, 159. Loivan näköinen on. Hyvä. Ja oikeeta lähtee sinne. Hyvä. Ja nyt on vähän tiukempi. Ja nyt kääntää oikeeta loivaa. Suoraan kai. Hyvä. Ei vittu, tää on kyllä. Suoraan. 157, 158, 161. Ja nyt lähtee oikeeta. Hyvä. Jatkuu vielä. Hyvä. Vieläkin mene. Hyvä. Kai se suoraan menee. Loivaa oikeeta. Loivaa oikeeta. Lähteekö loivaa vasenta? On vähän tiukempi. Hyvä. Ja oikeeta maali on piirretty suoraan, nyt kääntää oikeet. Sinne vaan. Hyvä. Kiitos. Kiitti, en tiedä. Huhhuh. Kyllä sä yritit. No yritin. Ei kovempaa pääse. Ei tällä kovempaa päästä. Tuossa suoraan taas hävisi. Muista stoppi. Ja veto. Se oli semmonen paskaralli Se tämä. oli aika paskaa kyllä kieltämättä. Hyvä oli tuo viimeinen kyyti. Ois voinut kyllä ajaa vielä puolet kovemmin. Niin.